Tein tällaisen lyhyen videon tästä mun pelihuoneesta. Mullahan on täällä tosiaan noin 1560 peliä ja paljon sitten itse pelaamiseen liittyvää oheissälää. Oven yläpuolella on heti hylly, sieltä löytyy Wii U Special Edition laatikoita, muutamat 3DS-pelit ja DS-pelit. On jätti Yoshi Amiiboa, on Bobbleheadia Falloutista. Kulmassa täällä on sitten muutama 8-bittisen säilytyslaatikko, todella hyväkuntoisia, niissä nipullii pelejä molemmissa sisällä. Siellä on vähän piuloja ja joku Wii. No tossa tason päällä on sitten heti noita Assassin's Creed pelihahmoja. Muutama muukin eksynyt joukkoon, PlayStation 4 Collector's Editioneja. Lasivitriineissä on myös monenlaista. On GameCubea löytyy laatikoissa, siellä on myös joukossa yksi avaamaton, Dreamcastia, Artbookeja, PSPtä, PS2 presskittejä, Uncharted 4 promokamaa, lisää artbookeja, myös yksi Mega Drive joukossa, Atari 2600, PlayStation 1, Witcher 3 Collector's Editionin mukana tullut hyvännäköinen pien patsas, Uncharted 1 presskittiä, Heavy Rainin presskittiä, Uncharted 3. Amiiboja löytyy myös kasapäin, Until Dawnin pressikittiä, Tekkenin, muutamat käsikonsolit. On Amiiboa taas, sen Mega Man siellä. Tuolla on myös isokokoinen Bloodbornen presskitti. PS1 laatikossa myös. Konsolit ovat kaikki zippejä, eli complete in box. Mukana siis kaikki, mitä julkaisussa on tullut. Hyllyn yläpuolelta löytyy sitten mun oma suosikki helmeni täältä kokoelmasta, eli PlayStation 4 20-vuotisjuhlapainos, 12 300 kappaletta maailmalla ja yksi niistä on mulla hyllyssään muoveissa. Se löytyy Nintendon Supersettiä, sekin SIB. Samoin löytyy Wii U:n kaikki ilmestyneet Limited Edition boxit. PlayStation 2 pelejä löytyy myös kasapäin. PlayStation 1 pelejä samalla lailla läjä. Sitten on ihan 3DS:n pelejä, DS:n pelejä, SNESiä luusena. On Game Boy Advancen pelejä löytyy myös kasapäin. Siellä on yksi ihan Game Boy Colorkin näyttäisi olevan. SNESiä ja NESiä ja Nintendo 64 on pyhitetty nämä. Osa pahvissa, osa ei. Täältä sivusta löytyy sitten Xboxia 360. Vanhaa Xboxia löytyy myös. Pinot, onkohan noin 160 kappaletta. Nintendo GameCubea löytyy myös. Vähän pimeä kulma. Löytyy samoin Viitä, Wii Uta. Wii Ulle löytyy ehkä noin 50 peliä. Itse konsoliahan olen ehkä pelannut 3 tuntia yhteensä. Sitten on tässä tällainen TV-taso ja siinä yläpuolella hyllyjä. TV-tason päällä näyttäisi olevan pelejä, joita en ole vielä listannut Excel-taulukkoon. Olen tehnyt taulukon, johon olen laittanut kaikki ostamani pelit ja niiden kunnon ja miten niin pakkaukseen kuuluu ja mitä siellä on sisällä. Näin on helppo sitten tehdä NS-kuntopäivityksiä.
No täällä on hyllyn päällä sitten Sly säästöpossua. Näyttää olevan Turokista jonkinlainen tuote myös. Uncharted 4 presskittiä. Mukavan tällainen sininen Devi PlayStation 1 vehe. Pip-Boy, joka onkin jostain syystä päällä. Löytyy hopeinen PlayStation 2 esillä siinä. PS3 valomainosta. Tabletopia. Tuolla on myös yksi ydinpommi, josta taitaa lähteä myös joku ääni. Ylhäällä on sitten Night Judgmentia ja muuta. Kulmassa on sitten PlayStation 3 pelejä, PlayStation Vita pelejä, PlayStation 4 pelejä. PlayStation 3 pelejä löytyy noin 350 ja PlayStation 4 ehkä noin 90 kappaletta. Vita-pelejäkin löytyy. Sitten täällä sivussa on PlayStation 2 standi, tuttu kaupoista 2000-luvun alkupuolelta. Sisällä on Half-Life menossa testissä. Sitten täällä on nämä kaapistot, jotka ovat myös tupaten täynnä pelejä ja niitä kaikkia laatikoita, figuureja, mitä nyt ei ikinä ohjaimia, mitä en vaan saa mahtumaan nyt mihinkään. Niistä voin kuvailla ehkä sitten joskus toisten, jos ihmiset sitä niin haluavat. Mutta sellainen huone, oikein ehkä jokaisen pienen ja ison pojan unelma, miksei myös tytön ja jokaisen vanhemman pettymys, kun ei siitä lapsesta koskaan sitten aikuista tullutkaan, vaan haalii vaan muoviukkoja.